lokakuussa 1978 Aila ja Seppo Tourunen matkustivat ensimmäisen kerran lähetyskentälle taivaaseen. Sinne matkustettiin, koska sydämellä oli molemmilla Jumalan antama lähetyskäsky. Mutta jo 20 vuotta aikaisemmin Aila antoi elämänsä Jeesukselle. Syyskuun 14. päivänä 1958. Mä olin 12-vuotias, kun mä tulin uskoon. Mun vanhemmat oli tullut uskoon 5 vuotta aikaisemmin. Ja siinä vaiheessa justiin me muutettiinkin sitten Helsinkiin. Ja sitten alettiin käydä kokouksissa. Ja mä oon sisarussarjan vanhin, niin minä sain sitten tehtäväkseni viedä vielä Saalem-seurakuntaan niin nuorempia pyhäkouluun. Siellä käytiin säännöllisesti. Ja sitten kokouksissa, kun olin käynyt, niin sitten se kesä 58, se oli mun elämäni kauhein kesä, koska siinä vaiheessa niin mulle iski kuoleman pelko. Me vietettiin aina mun veljen kanssa tuolla mummolassa Virroilla kesät. Ja koska siellä ei sitten käyty kokouksissa eikä mitään tällaista, niin mä en voinut edes keneltäkään pyytää apua siinä. Ja mä pelkäsin, että jos tulee, jos mä kuolen, jos salama iskee minuun, kun paljon oli ukonilmoja silloin, niin silloin mä kuolen ja mä en pääse taivaaseen. Sen mä olin oppinut niissä kokouksissa. Ja sitten kun mä en ole varmaan koskaan ollut niin onnellinen koulun alkamisesta ja Helsinkiin kotiin tulosta, että pääsi kokouksiin, niin kun sinä vuonna ja sitten mä tosiaan niin 14. päivä syyskuuta vuonna 58 annoin elämäni Jeesukselle ja silloin se pelko poistui ja sain rauhan ja ilon sydämeen. No mä oikeastaan olen uskovaista kodista. Isä ja äiti tuli uskoon, kun mä olin 2-vuotias ja siinä sitten käytiin tilaisuuksissa ja sitten 11-vuotiaana leirillä sitten koin, että mun täytyy tehdä oma kohtainen ratkaisu. Ja sitten 12-vuotiaan saan täyttyä pyhällä hengellä ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti eteenpäin ja 15-vuotiaana koin, että ehkä tässä jotain Jumala on tarkoittanut minunkin elämääni. Oikeastaan voisi sanoa sen, että Anne Ylppö, tämä vanha profeetta, sanoo meille kesäjuhlilla Karstulassa, että toinen noista kavereista on sitten joskus evankeliumin työssä. No mä kuulin sen, niin mä sanoin sitten äidille, kun se oli äitin kanssa jutellut, että no se on tuo toinen kaveri, kun se on niin paljon ulospäin suuntautua. Mä olin tosi ujo ja arka silloin lapsuudessa, nuoruudessa. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi: Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Se oli oikeastaan syntymälahjana, siis uudesti syntymälahjana, se tuli se tietous. Mä en osaa sitä sanoa. Moni on kysynyt, että milloin se tuli. Ja se tuli siinä samassa yhteydessä, kun mä sain rauhan sydämeeni, niin se oli vaan semmoinen tietoisuus, että eräänä päivänä minä lähden lähetystyöhön. Minkälaista työtä mä teen ja missä? Ei se ollut millään tavalla selvää, mutta ei se ollut sillä hetkellä tarpeellista. Se oli vaan se tietoisuus siellä. Oikeastaan vuonna 1967 menin Raamattuopistolle Katinalaan ja koin, että mun täytyy saada lisää Jumalan sanan opetusta. Ja sitä ennen jo, kun 18-vuotiaana olin tullut vuonna 1964 Helsinkiin, niin olin seurakunnan yhteydessä ja nuorten työssä mukana ja sillä lailla. Mutta siellä sitten, kun rukoiltiin ja kyseltiin, että mitä meidän tulevaisuus on, niin siellä koin sitten, että Jumala on varmaan tarkoittanut myös minut evankeliumin työhön. No sitten eräs vanhempi evankelista kysyi, lähetti kutsumaan, että voisinko mä tulla jo sen jälkeen heti hänen työtoverikseen tuonne Pohjois-Karjalaan. Ja mä sitten rukoilin sinne, mutta tuli profetian sana yksi aamu, kun rukoiltiin, että mä lähetän sinut, mutta odota. Ja se oli niin selvä, ei sitä tarvinnut kysellä eikä ihmetellä. Ja
6 vuotta meni sitten ennen kuin varsinaisesti irrottaudun evankeliumin työhön. Joo, se oli ihan niin kuin semmoinen asia elämässä, jota kohti mä suunnistin. Että se oli heti siinä, kun koulussa sitten oli ammatinvalinta, niin mä heti rupesin miettimään, että jos mä lähden lähetystyöhön, niin mun täytyy olla sellainen ammatti, jota voi käyttää siellä. Ja pyrin sairaanhoitajakouluun, en päässyt ja yritin moneen muuhun. No lastenhoitajakouluun pääsin sitten ja kävin sen ja sitten kaikissa muissakin asioissa. Se oli aina siellä, että kun mä lähden lähetystyöhön, niin miten tämä sopii sen asian kanssa. No siinä oikeastaan voisi sitten kertoa kanssa, että Aila samaan aikaan kun mä olin mun vaimoni, nykyinen vaimoni, hän meni Englantiin opiskelemaan hänen raamattukouluun. Ja sitten mä halusin täällä Suomessakin omalta osuudeltaan, vaikka emme silloin vielä seurusteltu, oltiin vasta ystäviä. Halusin varmistua, että mikä on minun osuuteni. Ja se on vaikea niin kuin toiselle sanoa, että se on se vaan sisäinen varmuus, mikä on. Että. Ja sitten myöskin se, että valmistautuminen lähetystyöhön, sehän on pitkä prosessi. Se on meidänkin kohdalla, no siitä oikeastaan kun mä lähdin 20 oli raamattukoulussa, niin se oli yli 10 vuotta. Ja sitten kun mä lähdin evankeliumityöhön 26-vuotiaana, niin 6 vuotta vielä siitä ennen kuin sitten lähdimme varsinaisesti lähetystyöhön. Mutta sitä ennen olin evankelistana ja sitten opiskelin vielä lisää. Ja sitten olin Parkanossa 3 vuotta seurakuntatyössä, olin mukana seurakuntaharjoittelussa. Ja se vaan se tunne ja se näkyy ja se ajatus, niin se ei vaan lähtenyt pois tuolta sisimmästä. Se on tällainen. Se oli, kun mun täti oli tehnyt 30-vuotisen elämäntyönsä Intiassa, niin mä sitä suunnittelin sitä Intiaa. Ja silloin, kun mä sitten lähdin valmistuttua, niin lastenhoitajaksi lähdin Englantiin raamattukouluun, niin siellä otin selvää näistä. Mä tiesin, että Suomesta ei enää saa viisumia eikä lähetetä Intiaan. Niin mä yritin sitten sieltä Englannista, mutta kun se järjestelmä siellä oli niin monimutkainen, että siellä pitää käydä, kiertää seurakuntia ja aivan kuin hakea se kannatus monesta seurakunnasta, niin se oli niin hankalaa, että sitten mä rupesin jo miettimään, että munhan pitäisi oikeastaan asua Englannissa jatkuvasti. Ja mä ajattelin, että jättää kotimaa ja jättää kaikki taakseen, että en mä taida oikein, että eiköhän se joku muu voisi olla. Ja sitten mä ajattelin, että no jospas sitä lähtisi vaikka raamatun kääntäjäksi. Ja jos se sillä tavalla aukeisi, että pääsisi Suomesta käsin ja kaikkia erilaisia mahdollisuuksia. Jopa anoin semmoiseen kouluun kuin Missionary School of Medicine, että mä lähtisin semmoiseen käymään. Ja sillä olisi niin kuin johonkin muuhunkin voisi vielä. Mutta sitten loppui rahat ja sitten mä pyysin vaan, että mä saisin vuoden lykkäystä, mä tuun Suomeen tienaamaan rahoja. Ja mä jäin sille tielle sitten sillä kertaa, se koulu jäi. Joo, ja se on just tärkeä, kun ajattelee tänäkin päivän nuoria, että jos kokee jotain tällaista vetoa lähetystyöhön, niin silloin on hyvä kouluttautua ammattia ja raamatun opiskelua ja teologia, niin kuin tänä päivänä vaaditaan teologian maisterin tutkintoon muihin muutamiin maihin ennen kuin sinne pääsee, niin ihan hyvä sinne. Ja sitten niin kuin meillekin siinä ennen kuin me lähdimme, niin me laitumme se esiin, että jos ei meitä Herra tarvitse, me olemme tehneet sen, minkä me olemme ymmärtäneet. Ja tässä ollaan Herra. Jos sä meitä tarvitset, niin avaat ovia ja se on taas eri juttu, miten se taima avautuu.
Silloin ennen Englantiin lähtöä niin me kyllä keskusteltiin siitä, mutta koska Sepolla ei ollut varmuutta, niin se asia jäi ja me jäätiin ystävyystasolle. Mutta siinä vaiheessa sitten Seppokin oli ollut Raamattuopistolla ja hänelle oli jotenkin se selvinnyt, että hänelläkin on kutsu. Tosin se aiheutti sitten aika paljon ongelmia mun isälle, koska hän ei tiennyt, että me on keskusteltu asia. Ja hän luuli, että mä hyppään Jumalan tahdosta ja lähetyskutsusta jonnekin ihan sivuun. Kyllä mä Sepon oikeastaan jo tunsin niin hyvin seurakunnasta, että mä olin jo ennen Englantiin lähtöä, niin vaikka me ei seurusteltu, eikä me kirjoitettu toisillemme ainutta kirjettä, niin silloin ennen Englantiin lähtöä, niin se edellisilta, niin Seppo oli meillä kotona käymässä ja me yhdessä siinä juteltiin ja käveltiin niin, että Seppo jollain yöbussilla sitten meni kaupunkiin ja juteltiin kaikkea niin kuin ystävykset. Mutta sitten kun mä tulin Englannista, niin sitten siihen alkoi jo tulla, siihen tuli mukaan jo, oli niin kuin mietitty sitä asiaa. Ja me oli keskusteltu, me tunnettiin ja tiedettiin toisemme, mutta kun Sepolla ei vielä siinä vaiheessa ollut, me ihan keskusteltiin ystävinä, ei ollut varmuutta lähetyskutsusta, niin mitään lupauksia ei tehty mihinkään suuntaan. Ja sitten se vasta siitä alettiin seurustella. Ailan tätihän oli Intiassa lähetystyössä, elämäntyössä tehnyt. Ja me ajattelimme, että kyllä se Aasian maa joku on. Ja varmaan voisi vaikka Intiakin olla, koska siellä on niin valtavasti vielä kyliä ja kaupunkeja. No sinne ei sitten viisumia saatu siihen aikaan. No sitten Bangladesissa tuli hätähuuto Raatikaisen Andikilta, että eikö kukaan perhe voisi tulla auttamaan tänne. Mutta seurakunta ei sitten halunnut lähettää sinne, koska sitä ei ollut rekisteröityä työtä vielä. No siis samaan aikoihin sitten vuonna 1978 juhannuskonferenssissa oli nuo Pajulan lähetysveteraanit nykyään ja sitten Surapongin yksi saarnaajaveli Taimaasta oli siellä ja sanovat, että siellä tarvitaan työntekijöitä. Ja mä sanoin, että no, jos siellä tarvitaan, ja he lähetti sitten, tai oikeastaan seurakunnan vanhimmat, kun kuuli täällä, ne lähetti kirjeen meidän kenttäsihteerille sinne ja sanoi, että tarvitaisiko tourusia siellä, niin ne sanoi, että niin nopeasti kuin vaan mahdollista. Ja sitten 78 lokakuussa lopussa lähdimme sinne sitten. Ja se meni niin kuin askel kerrallaan, eikä sitä sitten nikoteltu, että onko se tämä tie vai ei ole. Joo, me tultiin sieltä Englannista, niin me oltiin seurakuntaharjoittelussa. Ja oli sovittu, seurakunnassa oli puhuttu siitä, että minä lähtisin joskus lähetystyöhön. Se oli niin kuin tullut seurakunnalle selviöksi. Ja sitten, koska mulla ei ollut sitten niin kuin mitään oikein, kun mä Englannista tulin, niin mulla ei ollut mitään maata. Ja oli sitten sovittu, että jos se joskus selviää, niin me heti ilmoitetaan. Ja niin kuin me tultiin sitten Englannista, niin me oltiin seurakuntaharjoittelussa ja sitten sieltä tuli silloin, kun oli se Keuruulla se Kura-konferenssi vuonna 1978, niin silloin oli Thaimaan täyden, tai eihän silloin ollut, hän oli nuori poika, hän oli Englannissa Raamattukoulussa, niin hän tuli sieltä Thaimaan yhden lähettiperheen luokse tänne Suomeen, olivat konferenssissa mukana ja sitten pyysivät saada tulla sinne seurakuntaan pitämään telttakokouksia. Ja kun he sitten tulivat sinne, niin tämä thailainen pastori, hän sitten kysyi meiltä, että ette te ole koskaan suunnitellut lähteä lähetystyöhön. Mä sanoin, että toki me on kyllä suunniteltu, mutta meillä ei ole mitään avautunut, eikä me tiedetä minne mennään. Että Intiaan yritettiin ja sinne ei pääse ja Bangladesiin on vähän niin kuin yritetty, mutta seurakunta ei lähettänyt. Hän sanoi, että Thaimaassa tarvitaan, tulkaa sinne. Ja niin me sitten innostuttiin, että no jos siellä tarvitaan, niin sitähän voisi tosiaan. Me on kyllä valmistauduttu, mutta minne mennään? Hän sanoi, että tulkaa vaan sinne. Ja niin me ilmoitettiin seurakuntaan
että nyt meillä olisi tiedossa paikka, minne meitä kutsuttaisiin. Mutta he eivät heti siitä innostuneet. He ajattelivat, että sieltä täytyy kysyä, että onko tämä todella totta. Ja niin sieltä tuli sitten vastaus, että niin pian kuin mahdollista. Syksyllä 1978 Aidan ja Sepon tie vei Thaimaaseen. Mielessä oli toki muitakin mahdollisuuksia, mutta Jumalan suunnitelma oli viedä thailaisten buddhalaisten keskelle. Ensimmäiset vuodet tosin menivät maan kielen ja paikallisten tapojen oppimiseen. Mutta vähitellen aasialaiseen elämäntapaan tottui, vaikka Thaimaakaan ei ollut sitä, mitä se on tänään. Me oltiin siellä seurakunnassa sillä lailla, että meillä oli palkkaa vaan, maksettiin vaan Sepolle. Ja minä olin ilman palkkaa ja Sepollekin maksettiin vaan 2 viikon palkka. Että meillä ei ollut mitään niin kuin mahdollisuuksia, meillä ei ollut varoja valmistautua ja tavaroita lähettää ja valmistautua siihen. Ja kuitenkin meille sanottiin, että nyt pitäisi kiireesti lähteä. No ensiksi meillä oli kuukauden irtisanomisaika ja sitten vielä piti kaikki valmistelut tehdä. Mutta merkillistä, että Jumala hoiti, siinä sattui, kun ei pitkää tarinaa lähde kertomaan, mutta Jumala valmisti, että meille tuotiin ihmiset, jotka olivat valmistautuneet lähtemään, eivät päässeetkään, toivat matkalaukut, toivat vaatteita, samankokoiset ihmiset. Me saatiin kaikenlaista tropiikkiin sopivaa vaatetta ja tavaraa, kaikkea sellaista. Ja siitä sitten, siitä konferenssista kului lokakuun loppupuolella, oltiin jo Thaimaassa. Jumala avasi ovet ja antoi rahat ja mahdollisuudet. No kieli, ja sitten pojat, meillä oli 4,5-vuotiaat, että pienet nassikat sinne viedä mukaan ihan tuntemattomiin olosuhteisiin. Ja todella sitä kieltä, kun se on äänikieli, niin eihän me tiedä yhtään mitään siitä. Mutta kävimme ensiksi vuoden kielikoulua ja siitä se pikkuhiljaa alkoi sitten suttaantua. Ja nyt on sitten 20 vuotta siellä oltu ja jopa saarnattu siltä kielellä. Niin. No oli se erilaista. Oli se tosiaan erilaista ja sitten kun ei osannut vielä kieltä ja sitten kun mä mielestäni jo osasin englantia jollakin lailla, kun siellä oli oltu. Ja sitten kun poika sairastui siellä ja me jouduin menemään sairaalaan. Ja sitten kun thai-kieltäkin puhutaan vielä sitten englantiakin siellä, niin thai-kielen sääntöjen, ääntämissääntöjen mukaan, niin se lääkäri tuskastuneena sitten sanoi mulle, että jos sinä edes osaisit englantia, niin tästä tulisi jotain. Mutta kun et sinä osaa, niin tästä ei tule yhtään mitään. Ja no silloin mä olin kyllä kanssa aika tuskastunut, mä ajattelin, että eihän tästä tule mitään, kun englantikin menee tämmöiseksi, että hänen mielestään mä en osaa mitään. Mutta kyllä se siitä sitten lähti. Se vaan olisi vaatinut, ja kyllähän siinä vähän tietysti auttokin tuo, kun se on äänikieli, niin musikaalisuus, sanovat, että siinä auttaa vähän sen. Ja mä niin kuin hyräilin niitä ja yritin niitä ääniä, millä tavalla ne menee. Ja kyllä se sitä pikkuhiljaa lähti, mutta kovaa työtähän se vaati. Kyllä se paljon eksoottisempi oli, mitä tänä päivänä. Härkävankkureilla ajeltiin maaseudulla ja polkupyörät oli yleensä kulkuneuvoja siellä. Ei mopoja eikä autoja niin kuin tänä päivänä. Paljon rauhallisempi elämäntahti, mitä nyt. Siellä on markkinatalous tullut hyvin voimakkaasti. Niillä oli aikaa ja keskustelua ja ei ne ollut semmoisia, niin kuin tänä päivänä, että kun ajattelee, että rahan perässä juostaan, niin monesti on ajasta kiinni, että ehtiikö
johonkin tilaisuuteen ja kun pyydetään, että voisiko tulla joku seurakuntaa tai kirkkoon, niin no, jos aikaa on, niin tullaan, mutta ei silloin mä muista koskaan kuuleni, että onko mulla aikaa. Mutta aika menee eteenpäin ja tietenkin kaikki asiat kehittyy. Mutta siltikin on kiitos Jumalalle, tänä päivänä työ menee eteenpäin, ainakin osin Thaimaassa. No vuosihan me oltiin varsinaisesti kielikoulussa, sitten me suoritin kyllä jo ihan kielitentinkin siinä sitten. Mutta kyllä, eihän siinä niin hirveän pitkä aika mennyt, muutama kuukausi, kun mä jo yritin sanoa apulaiselle, että mitä pitäisi sieltä torilta tuoda. Ja siinä sitten sattui aina kyllä niitä vaikeuksia. Ja mä ihailin niitä lasten vaatteitakin ja sanoin, että hänelle olin mielestäni sanovinani, että lasten vaatteet on sitten kauniita tässä maassa. Niin hän sitten ihmetteli, että mitä sinä tarkoitat, missä sä oot niitä nähnyt. Mä sanoin, no niitähän on kaupat pullillaan. Ei voi olla. Mä olin sanonut, että tiikerin pennut on niin kauniita tässä maassa. Ja hän ihmetteli sitä, että no mitenkä niitä tiikerin penut ja missä mä niitä on nähnyt. Mutta eihän se silloin mulle siellä vielä selvinnyt, se selvisi vasta myöhemmin, että mikä se mun virheeni oli. Tämmöisiä kaikkia. Ja puhuin housuista, kun piti puhua rististä, kun hän ihaili, kun meidän kontista löytyi semmoinen ihana risti. Hän ihaili sitä ja minä sanoin, että joo, nämä housut on tehnyt jossain vankilassa. Ne vangit on tehneet ja antaneet meille. Tällaisia kaikkia virheitä sattui. Niin kyllä siellä oli jo yli 150 vuotta jo julistettu evankeliumia ja presbyterit aikoinaan meni sinne. Ja he olivat perustaneet kouluja ja sairaaloita ja tällä että kyllä siellä jo isommissa kaupungissa tietoa ja katolisetkin, niillä oli suuret sairaalat siellä. Mutta sitten kun ajattelen noihin maaseutulääneihin, missä me työtä tehtiin, niin kyllähän ne aika lailla oli, kun ajattelin, niin kuin Purjamille menimme silloin vuonna 1982 vai 3, kun se oli, niin 2-3 kristittyä kävi kokouksissa siinä. Siellä oli kyllä aikoinaan muutaman kymmenen vuotta ennen ollut Amerikkana lähetyssaana ja pariskunta, mutta sairauden tähden ne oli joutunut pois sieltä. Sitten oli tanskalaiset, nekin oli joutunut lähteä pois sieltä ja sitten he pyysi, että voisiko me tulla jatkamaan sinne. Että kyllä se on erilaista se oli silloin kuin tänään. No ensiksi kun mä kuvittelin, siinä oli, mulla oli ensin semmoinen kuvitelma virhe, kun mä jo suunnittelin täällä ja sille lähetille sanoin,
joka nyt oli ensimmäisenä meitä sinne niin kuin ohjaamassa, niin mä jo kuvittelin, että siellä on joku semmoinen joukko, joka ottaa meidät vastaan, että mä siihen tulojuhlaan jotain vaatteita suunnittelin, niin hän mua varovasti varotti, että ei siellä taida olla sellaista joukkoa, joka teille tulojuhlaa järjestää. Ja niin mä sitten jätin pois ne semmoiset tulojuhlavaatteet ja semmoisen ajatuksen, että meillä olisi joku tulojuhla, eikä semmoista tosiaan ollut. Mutta olihan toisiaan lähettejä ensiksi, jotka otti meidät vastaan. Ja sitten alettiin vaan käydä siellä niitä, mitä oli siinä seurakunnassa, kun kielikoulussa oltiin, niin sitten käytiin ja siellä. Ja ihan mielellään ottivat, koska mä sitten lähdin mukaan semmoiseenkin, yritin ainakin pieniltä lapsilta aina niin välillä lähteä niin englannin opetukseen sinne kirkolle, kun siellä oli. Niin sillä lailla pääsin kontaktiin ja sillä lailla sain niin kuin yhteyden niihin seurakuntalaisiin ja seurakuntiin ja sitä kautta tuli tuttuja ja sillä lailla niin kuin päästiin. Kyllä thailaiset on... Mä en ole niin kuin ulospäin suuntautunut ja mä ajattelin, että mitenkä mä pystyn siellä olemaan ja mitenkään niin kuin ihmisille puhumaan, mutta koska he ovat itse sellaisia, että he tulevat kyselemään ja puhumaan, he ovat kiinnostuneita ulkolaisista ja hirveän myönteisiä, niin on hirveän helppo vastata kysymyksiin, kun aina on niitä, jotka esittää kysymyksiä.